Terve! Nyt mä kävin kaupassa ja huomisen ruoka on mietittynä valmiina. Tulee pastaa, maustamattomia pastoja. Näitä on kolme erilaista. Sitten mulla on kanasuikaleita, viljakanasuikaleita, hunajaa marinaadissa. Ja niistä mä teen kans sitten mulla on täällä kaapissa koskenlaskia, alkuperäistä, kaikista paras. Ja sitten siihen vielä kauhukermaa, paljon parempaa kuin ruokakerma. Ja sitten missä se oli se? Sitten on tämmösiä wokki classic vatenkisbabykorni. Eli wokki vihanneksia, että mä saan vähän vihanneksista niitä mitä tarvii. Siitä mä nyt ostin. Ja huomenna mä tajun semmosen ruoan, niin siitä varmaan tulee video. Tai ainakin on, ai että. Tuo kuuma. En oo pitkään pipua pitänyt, niin nyt pirin, sillä vähän lämmin. Ja tuossa isossa kattilassa mä teen sen. Ja huomenna saa nähdä mitä tulee siitä. Ja nyt to pitää sanoa, että on absurdista, niin näihin innostunut absurdia on se, että kuinka paljon ruoka-aineet ja on noussut tässä vuoden-kahden vuoden aikana, niin paljon se on noussut. 20 saa sitten ennen niin paljon, tosi paljon, 20 €. Niin enää säästä niin ei yhtään mitään. Nuokin oikeasti maksaa, vaikka mä en ostanut mitään kauhean suurta tai mitään niin hirveästi, mutta maksoi oikeasti 50 €. Ja siinä on kuitenkin useammalle päivälle mä saan tehtyä ruoat. Mutta tiedättekö, että kun ruoka-aineet on hyvin noussut ja kaikki on noussut näin, niin työttömänä mitä mä nyt tällä hetkellä olen, niin pitää oikeasti katsoa mitä ostaa. Ja nyt mä oon mennyt oikeasti katsomaan mitä mä ostan, että ei osta mitään valaamista. No ainut mitä mä ostin valaamista, niin on niitä ja aamupalaksi patonki, tämä on yrtti. Ja sitten toinen valkosipuli. Ja jos joka oikeasti mut tuntee, niin mä rakastan valkosipulia. Ja se valkosipuli ei yhtään huomaa, että tykkää valkosipulia. Niin tämmösen määrä ostin valkosipulia, saa kynsiä tuohon huomispäivän tuohon kanavokkiin tai mikä nyt onkaan, aivan sama. Ja sitten täydellinen löytö. Nauriksia. En oo kyllä varmaan viimeksi lapsuudessa kun ostin nauriksia. Nyt mä ostin nauriksia, oli niin hyvää kokoisia, ne oli pakko ostaa, siis todella mahtavia. Tuleekin lapsuusmielikönä syö. Ja niitä mä ostin, se oli sen verran kalliita, että ei voinut yhden ostaa paketti. Mutta näistä kolmesta pastasta, kolmesta erilaista pasta mä teen ruokaa huomenna. Ja olihan siinä valmis pastojakin, minkä tarvii vain vesiin laittaa sekaan, niin se on valmis. Mutta mä haluaisin tehdä vähän paremmin ja alkuperäisemmin, että mä teen itse maustamattoman pastan. Ja teen siihen, siitä hunajaa marinaadista tulee yhdenlainen. Sitten mauste. Sitten vielä nämä vielä maustaa itse. Ja laittaa sinne kanankin vähän omia mausteita. Esimerkiksi valkosipuli ja vähän pippuria, vähän valkopippuria. Tekö tämmöistä, että siihen tulee oikeasti video, jos mä saan aikaiseksi, niin varmaan saankin. Siitä tulee video ja sitten vois keittää muuten kahvit. Hetkinen, onkohan täällä kahvia? No ei täällä paljon. Hetkinen, kello onkin katsotaanpa nyt, tää tuo lompakko. Se on tuohon, mutta kello on nyt on mitä onkaan, niin ei varmaan enää kannata kahvia keittää, ettei mee yöunet. Ja jos on oikeasti koveiniherkille, kun on koveiniherkkiä, niin ei kannata juoda iltaisin. Ja jos haluaa valvoa, niin kannattaa, jos on yötöissä tai iltatöissä tai jotakin tämmöisiä, voi kannattaa juoda kahvia.
Ja tuota, tosiaankin tuota asiasta on varmaan miljoonanteen viikuna puuhun. Mä löysin tuota pari näille mun kynsikkäille, mikä on oikeasti vanhat. Ja tämä kutoja on edes mennyt ystävääni, niin näillä on tunnearvoa aika paljon. Niin löysin ja on mukavat käyttää nämä pikkupakkasella. Ja tuota, tänään kävin tuolla asioilla kylillä ja auto lähti hyvin käyntiin, vaikka oli muutamasta pakkasta. Vanha Toyota Corolla varmaan, niin kuin videossakin näkyy, edellisessä videossa kannattaa katsomaan, niin tuota näkyy Toyota Corolla 91 vuosimallia. Ja sitten tuota, nyt mä en säästin vähän kauppakassissa, otin repun, tämmönen iso reppu, larke. Mä joskus ostin sen varustelekaa vai mikähän vastaava oli. Mutta tuossa on vain huono kato kauppakuitti. On kauppakuitti. Täällä on vaikka mitään eriteltyjä, bla bla bla. Tuo oli hieno, mutta mitähän sitä muuta tekisi, kun nyt voisi kohta laittaa räimät vielä, varmaan patonkia vähän uuni lämpiämään ja laittaa ne yrtti ja valkosipulipatonkki vaikka yhtä aikaa samalle pellille. Ja siitä olisi hyvä. Ja sitten kato, kun mä en varmaan videolla puhunut, mutta muissa sosiaalisessa mediassa mä ajattelin, että mä jätän valokuvauksen, mutta nyt mä oon tullut aivan täysin toisiin aatoksiin. Ja mä jatkan valokuvausta ja jatkan näiden videoiden tekoa tuolla järkkärillä. Kato, kun mä aikoisin aluksi hommata GoPro 11, kun se on hyvä niin video, mutta se on action kamera, eli niin kuin, minulla ei ole mitään toimintaa tai niin koelemontiikko toimintaa. Ja kaikkien maailman toiminta ja jännäriä ja sun muita niin kuin, ihan kauhusta, vaikka tuommoisen niiden mun elämä, mutta ei ole niin kuin, semmoista urheilu, semmoista liikkuvaa urheilua ei ole mun elämäni, niin mä en tarvi GoProta. Siksi mulla on tuo GoPro, eikö tuo GoPro, kun anteeksi, tuo Canon 90D ja mulla on Roden Videomic Pro Plus, mikä on nytkin paikalla, se on karvainen tuulisuoja, niin se jäi siihen, niin mä en sen on paikalla ja nauhoita tätä ääntä. Ja niin sitä GoProta mä en tarvi oikeastaan yhtään mihinkään. Niin nyt on päätin, että nyt mä jatkan tämmöisellä ja uusi objektiivi on varmaan jossain vaiheessa tulossa Instagramin videota. Mutta menee totta kai vähän aikaa, että mä hommaan niitä. Kun ne ei ole tiedäkö mitään halapoja. Tai no jos 500 € on halapa hinta objektiivista. Kun objektiivi mä katsoin samalla sivulla, niin kallein oli 32 000, yksi ainut objektiivi, siihen ei tullut sitä linssinsuojusta eikä mitään suurista mitään muutakaan, niin se on 32 000, niin 500 € on se objektiivi, mitä mä seuraavaksi katon, mutta työttömänä se 500 € on oikeasti on, niin se on valtava iso raha. Ei mennyt ihan niin 1-2 000 hankittua, mutta tällaisella aloituksella mä tein. Nyt pitäisi tämäkin pestä, tai mä voisin pestä tai koneessa kuin muutakin tiskattavaa. Ja avaimet saa laittaakin tuohon pöyhän, että mä muistan ne seuraavan kerran ottaa. Nyt hanskat ei kuulu oikein ruokapöytään eikä lompakopöydän taskuun. Ja nämä vaikka tuonne kaappiin tuohon. Niin lääkäriitti tuosta noin. Niin. Ja hei muuten. Varmaan te katsotte, että komi huppari Toyota. Toyota lukee merkki vai mikä tuolla onkaan. Ja huomenna tulee Toyota lakki, mikä mä oon tilannut Prodeerausta, eli langalla Prodeerataan Prodeeraus-koneella. Niin se tulee huomenna, siitä tulee kans video, tai niin kuin siitä tulee videota, vaan se näkyy seuraavalla videolla, minkä mä teen, ja varmaan se tulee ruokavideo, mitä mä teen huomenna. Sä mä puhuinkin. Niin sit se näkyy huomenna, ja sitten onko muuten lääkkeet ottanut? Oh. Häh? Eikö se oli väärä päivä? Niin, kun mä eilen jaoin lääkkeen. Miksi täällä on pussilautia? No,
Hiukset meni huonosti. Moi. Niin huomenna näkyy se uusi lakki. Se onko se mun toiveiden mukaisesti tehty. Ja kukkakin muuten pitää kastella. Hetki. No tuo pitää muuta laittaa tuon roskiin. Tuo roskis on päällä. Noin. Sitten tuo voisi ottaa likuomaan vaikka tästä näin. Käännetään vähän tuota. Noin käännetään. Sitten paeria mulla on. Oota kummin tai tuon vaan. Oota tuonne noin. Meni vähän liikaa, mutta aivan sama liian kanssa pärjää aina, mutta liian vähän ylellä. No. Isompari kuin kuuma. Oi! Laitinko mä itsekin tuon? Kuuluu muuten semmonen, että meni pohjasta läpi. Noi. Tuota. Tuo kahvi on tuolla. En oo juonut 7 vuoteen, mutta täällä tää on muuten viimeisin pullo, mitä mä oon juonut. Se on 7 vuotta. Että siitä on aikaa. Mitä tuo tiski? Pistävä. Iskyyluutu tekee täällä. Pitä vaan mieti. Ääneen. Noin. Tuokin muuten saa roskiin laittaa. No, saa olla tuossa. Tuo saa liota. Okei. Sitten Sitten mä aika hyppää tunne. Nyt on valkosipuli ja yrttipatokin vedetty. Puulet jäi vielä jäljelle. Ja hyvä muuten, etten keittänyt sitä kahvia niin kuin viime video-osiossa sanoin. Kello oli silloin 7. Kello on kohta 5-8 illalla. Niin ehkä ihan piru hyvä, etten keittänyt sitä kahvia kuin aikuisin. Olis muuten yöunen. Ja jos kivaa valvoa sitten, että hitto ei ole. Kello 3 aikana aamuyöllä ja mä vielä valvon. Mutta onneksi en keittänyt. Nyt on vatsa täynnä ja vois kohta puhdin ottaa iltalääkkeen. Ja tai mä vielä, jos mä nyt otan, niin mä varmaan herään siinä 5 aikana. En mä tiedä niin. En ota vielä. Niin. Sain tosiaan käy kaupassa ja nyt huomenna mä teen sen kanapastan vai mikä nyt on risotto, mikä onkaan, en mä tiedä, mutta saan kuitenkin tehtyä se ja siitä varmaan tulee videota ja niin joo. Mä sain muuten uuden kupin. Tämmösen. Tuo aika niinku käteen tiedätkö niinku miten tämä näyttää, että on niinku aika iso kokoinen. Ja on mahtavaa kahvikuppia. Tämä mun mielestä oikeastaan tämä on niinku suuri enimmäksi, että on niinku vähän niinku teekuppi tai tiedätkö tämmönen keittokuppi, että voi niinku vaikka lämmitä kuppia rikotalta tämmöiseltä. Tämä on vähän niinku turha iso niiltä kahvikuppia normaali juoja, mutta mä en ole normaali juoja, mun juuri ei ole mitään normaalia. Niin syntymästä asti mulla ei ole mitään normaalia ollut. Niin, tämä sopii mulle just oikein hyvin. Kaksi tämmöistä vähän yli puoli kuppia maitoilla puhut, niin oli oikeastaan. Ootappa nyt, mä otan 6 vettä ja 5 höystyä, niin kaksi semmonen pannuri, niin 2 tämmöistä, niin se oli mennyt. Ei jäänyt paljon mitään. Sori, anteeksi, vähän kurkkusa. Oli jotain roskaa tai jotain. Ei voi tietää, että mitä tuolla kurkussa on kun on pikkuinen kurkku, tämmönen 165-senttinen iso kurkku. Tässä pitää laittaa vähän isompi kurkku, mutta sitten ei sovi iso pää Joo,
Hei muuten, sitä muuten mun piti mainostaa tällä näin, että semmonen YouTube-kanava kuin Husvatti, hän on minun äärimmäisen hyvä ystävä, niin semmonen YouTube-kanava kuin Husvatti, niin menkää sinne, laittakaa seurantaan. Hänellä on tosi asiallisia videoita ja tosi mahtavia videoita. Ja hän tekee yksi tunteella ja taidolla videoita, paljon parempia kuin minun videot. Menkää ja laittakaa seurantaa ja vinkatkaa vaikka kaverille, aivan sama. Mutta olen todella kiitollinen siitä, jotka seuraa, laittaa seurantaa ja vinkkaa kaveri siitä, laittaa semmoisen tilin, niin kuin YouTube-tilin, kun Husvatti seurantaa. Kiitos paljon etukäteen, jos löytyy semmoisia, jotka niin laittaa sinne seurantaa. Sitten toinen on semmoinen kuin Rita kuvaa, isolla alkuhilmalla R, sitten Rita ja kuvaa. Eli se on kahdella aalla periaatteessa kuvaa. Ja semmoinen laittaa seurata kanssa. Hän on minun myös semmoinen oikean elämän ystävä, että mä tunnen henkilökohtaisesti, niin saa laittaa tai pitää laittaa tai saa laittaa seurantaan. Mutta hänellä seuraajamäärät nousee niin kuin tällä Husvatilla. Niin laittakaa seurantaa. Kiitos. Kiitän. Kiitän näin. Niin tosiaankin tuo Roden tuo VideoMic Pro Plus jäi, niin kun vaikka mulla on tämä langaton mikrofonikin, toivottavasti on lähetin ja se mikrofoni, niin unohtu laittaa käyttöön, niin käytän VideoMicro Pro Plussa, se on niinku, ne on kahta mallia, VideoMicro Pro, sitten on VideoMicro Pro Plussa, ja se parempi, ja mulla on se parempi. Niin nyt jäi, mutta ei se mitään haittaa. Niin nyt muuten mulla ei vähän rahaa, että vois vähän lyötä, mutta nyt juttua Kokkolassa pitäisi käydä huomenna Kokkonen itsellesi ja Perhonen. Tämähän oliko mulla mitään muuta mennä kuin huomenna? Jotain mulla oli jotain muuta yhtään, että mitä. Ei muista. Liikaa asioita mielessä. Hei, mun sisko toi Kreikasta, kun oli lomalla, niin tämmösen. Pikkunen kuppi. Hetki, mitä täällä on? Tuo on tuommoisen toinen. Se on kiva muisto. Muistamme semmoista, mistä mä en ole käynyt. Taas vähän mutterit löysällä. Sitten mä näin semmoista unta viime yönä, että mä ostin paljon Red Bullia ja batteria ja join ne ja mä sain syödä kohta. Semmoisen unen mä näin. Niin heräsi vähän semmoinen, oli vähän niin kuin pakokauhu. Että oli, että mitä tää tapahtuu. Tuli se uni. Kyllä mä en ole nyt varmaan 2 tai 3 kuukautta ei juonut yhtään energiajuomaa. Coca-Colaakin on vähentänyt runsaasti. Nyt ei ole kaapissa ollenkaan Coca-Colaa, kun ennenhän mulla oli niin, että mulla oli koko ajan Coca-Cola pullo tai 2 kaapissa. Nyt ei oo. Parannut siihen. Ja niin mä oon ruvennut mehuja juomaan, missä saa vitamiineja sun muita. Että on vähän terveellisempää. Se siitä terveydessä sitten. Ai että. Huomista odotellessa saa uuden koronalakin, toivotalakin, ja saa tehdä kunnon omalla reseptillä, omalla kädellä tehdä ruokaa, nam nam, saa nähdä tuleeko hyvää, se on huono itseä kehua, mutta katsotaan, ainakin mitä mä tein tuo Rikrakbox kuuluu päässä. Niin makkarakeito, mitä mulle vähän tein omaa reseptiä siihen, niin tuli ihan piru hyvää. Siis sen laitoin ostin 2
HK-sinistä pakettia ja sitten pakastevihanneksia erilaisia on, mitä niitä oli, ja juureksi ja sun muita. Ja niitä mä otan sekaan. Sitten mä laitoin pilkoin tuota makkaraa, ne kummatkin HK-siniset lenkit pilkoin. Ja se tuota vihannekset tuota sekaan ja sitten mä tuota otin perunaa ja pilkoin ne niinku kuutioiksi ja laitoin sekaan. Ja mitähän muuta mä laitoin. No sit siihen voi laittaa ihan niinku mitä itse haluaa, vaikka niinku juureksia tai jotain, ihan niinku se on niinku jokaisen niinku vaan taivas on rajana, että voi laittaa ihan mitä haluaa. Oli vaikka naurissa tai vaan ihan mitä vaan, niin kannattaa oikeasti kokeilla eri juttuja. Jos kokeilemalla selviää. Jos ei kokeile, niin ei voi tietää, että mistä tulee parempi kuin se ohjeen mukaan, niin kuin netissä oleva ohje, niin voi tulla paljon parempaa ja sinun tiedätkö mieleen tuota mieleisempi, kun sä aloitat niitä omia juttuja siihen. Kannattaa kokeilla. Joo. Muuten se jutu, mutta anniba olla! Nyt pitää korvata suunnittelemaan uutta videota. Tai ei mitään. Tämä oli tämmönen video. Tervetuloa mun kanavalle. Rokkari 1989 löytyy YouTubesta. Ja tuota, niin kuin tämäkin tulee YouTubeen. Ja tuota, saa laittaa seurantaa ja vinkata kaverille vaikka ihan mitä haluatte. Ei ole pakko, mutta olisi suotavaa. Ja olen tosiaan kiitollinen, todella kiitollinen siitä, että laittaisitte seurantaan ja lisää seuraajia. Ja tuota, jos mä saisin mahdollisimman paljon seuraajia, niin voisi ruveta tekemään live-videoitakin. Nehän olisi kaikista parhaita. Ne olisi kaikista parhaita. Että kiitos vaan, jotka laittaa mut seurantaan. Joo. Nyt loppuu vain niin aihe. Tai tiedätkö jutut. Niin, nyt mä saan jatkaa elokuvan katsomista Viaplaylla. Ja tuota, hyvän niillä jatkoa, hyvää huomenta, hyvää yötä tai hyvää päivää jatkoa, mitä, milloin sä katsotkin tätä. Kiitos kun katsoit. Nähdään ensi videolla. Moi moi.